Luen vuoden 1776 Bibliaa. Nimeni on Hanna-Maria Vahala ja tekstinä on Jeremian kirja 34. luku. Tämä on sana, joka tapahtui Jeremialle Herralta, kun Nebukadnetsar, Baabelin kuningas ja kaikki hänen sotajoukkonsa ja kaikki valtakunnat maan päällä, jotka hänen vallassansa olivat, ja kaikki kansat sotivat Jerusalemia ja kaikkia hänen kaupungeitansa vastaan, ja sanoi, näin sanoo Herra, Israelin Jumala. Mene ja puhu Tsedekian, Juudan kuninkaan kanssa, ja sano hänelle, näin sanoo Herra. Katso, minä annan tämän kaupungin Baabelin kuninkaan käsiin, ja hänen pitää se tulella polttaman. Ja ei sinun pääsemään hänen kädestänsä, vaan totisesti käsitettämän ja hänen kätensä annettaman, niin että sinun pitää silmilläs Baabelin kuninkaan silmät näkemän, ja hän on suusta suuhun sinua puhutteleva, ja sinä olet menevä Baabeliin. Mutta kuule sinä, Tsedekia, Juudan kuningas, Herran sanaa. Näin sanoo Herra sinusta. Ei sinun pidä miekalla kuoleman, sinun pitää kuoleman rauhassa, ja niin kuin sinun isilles, jotka sinun edelles ovat kuninkaat olleet, on poltettu, niin pitää myös sinulle poltettaman, ja sinua pitää itkettämän. Voi Herra, sillä minä olen sen sanonut, sanoo Herra. Ja profeetta Jeremia puhui kaikki nämä sanat Tsedekialle, Juudan kuninkaalle Jerusalemissa, kuin Baabelin kuninkaan sotajoukko jo soti Jerusalemia vastaan ja Juudan jääneitä kaupungeja vastaan, Lakista ja Asekaa vastaan, sillä nämä vahvat kaupungit olivat vielä Juudan kaupungeista jääneet. Tämä on se sana, joka tapahtui Herralta Jeremialle, sitten kuin kuningas Tsedekia oli tehnyt liiton kaiken kansan kanssa, joka Jerusalemissa oli, ja luvannut kuuluttaa heille vapautta. Niin, että jokaisen piti päästämän orjansa, joko se oli miehen eli vaimon puoli, jotka hebrealaiset olivat, niin ettei juudalaisen pitänyt oleman veljensä orjana. Silloin kaikki ruhtinaat ja kaikki kansa, joka siihen liittoon oli mielistynyt, olivat hänelle kuuliaiset, että jokaisen piti päästämän sekä mies että vaimo-orjansa vapaaksi ja ei enää pitämän heitä orjinansa, ja he päästivät heidät. Mutta vähän jälkeen käänsivät he itsensä ja ottivat orjat miehen ja vaimon puolista taas tykönsä, jotka he olivat vapaaksi päästäneet, ja vaativat heitä taas orjaksensa. Silloin tapahtui Herran sana Jeremialle Herralta ja sanoi, näin sanoo Herra, Israelin Jumala. Minä olen tehnyt liiton teidän isäinne kanssa, kun minä vein heidät Egyptin maalta orjuuden huoneista ja sanoin, kun 7 vuotta ovat kuluneet, pitää jokaisen teistä päästämän veljensä, joka hebrealainen on ja on itsensä sinulle myynyt, ja on 6 vuotta sinua palvellut. Ja sinun pitää hänen vapaaksi päästämän. Mutta ei teidän isänne totelleet minua, eikä kallistaneet siihen korviansa. Niin te olette nyt tänäpänä kääntäneet teitänne ja tehneet, mitä minulle kelpaa, että te olette antaneet kuuluttaa vapautta jokainen lähimmäisellensä, ja olette siitä tehneet liiton minun edessäni siinä huoneessa, joka minun nimelläni nimitetty on. Mutta te olette taas siitä poikenneet ja saastuttaneet minun nimeni, että jokainen on taas ottanut sekä mies että vaimooriansa, jotka te olitte vapaaksi tehneet, että heidän piti oleman itse omansa, ja vaaditte heitä taas orjaksenne. Sen tähden sanoo Herra näin, ette te kuulleet minua, että teidän piti kuuluttaman vapautta, jokainen veljellensä ja lähimmäisellensä. Katso, niin minä kuulutan teille vapauden miekkaan, ruttoon ja nälkään, ja panen teidät kulkijaksi kaikissa valtakunnissa maan päällä. Ja jotka minun liitostani harhailevat, eikä pidä liiton sanoja, jonka he minun edessäni tehneet ovat, niin minä teen niin kuin sille vasikalle, joka 2 kappaleeksi hakkasivat ja kävivät molempain kappalten välitse Juudan pääruhtinaille
Jerusalemin päämiehille, kamaripalvelijoille, papeille ja kaikelle maan kansalle, jotka vasikkan kappalten välitse käyneet ovat. Ja tahdon antaa heitä heidän vihollistensa käsiin ja niiden käsiin, jotka heidän henkeänsä väijyvät, niin että heidän ruumiinsa pitää tuleman taivaan linnuille ja maan pedoille ruuaksi. Ja Tsedekian, Juudan kuninkaan, ja hänen pääruhtinaansa annan minä vihollisten käsiin ja niiden käsiin, jotka heidän henkeänsä väijyvät, ja Baabelin kuninkaan sotajoukon käsiin, joka nyt teidän tykeenne on mennyt pois. Katso, minä käsken heitä, sanoo Herra, ja annan taas tulla tämän kaupungin eteen, ja heidän pitää sotiman sitä vastaan ja voittaman sen, ja tulella polttaman, ja minä hävitän Juudan kaupungit, niin ettei kenkään niissä pidä enää asuman.